Suvi ja Teppo, me ollaan täällä Summer Up-festareilla, niin kuinka kovia festarikävijöitä te ootte? Aika huoneja. No, meidän ekat festarit tänä kesänä. Tänä kesänä ekat, mutta yleensä ne on Raumamäärä juhannus ja no siinähän se melkein olikin. Mutta silti aika huoneja. Yeah. Mitä te odotatte näiltä festareilta? Kerro sinä. No siis todella hyvää meininkiä tietysti ja fiilissä nousee aina iltaikoina tietysti, mutta todellakin kovat bileet. En mä tiedä. Ei odotukseni voi saa yllättyä positiivisemmin. Okei. Mutta jos te ette käy kesäsi festareilla, niin mitä te teette? Keikkailtu. Siis mulla on mennyt 2 viime kesää, mutta itse asiassa keikkailen myöskin festareilla. Et siis on ollut Kalajoen juhannukset Iisalmen alusta niin poispäin. Tämä on siitä nyt poikkeuksellinen kesä, että nyt kun on vähän vähemmän keikkaa tosissaan tuon meidän välirikon takia, niin enemmän vapaa-aikaa. Ja sitten ehkä nuo festarit on niinku ihan senkin takia jäänyt välistä, koska mä oon tehnyt töitä aikaisempina vuosina aika paljon festareilla, niin tämä on ihan kiva viettää erilainen kesä. Niinpä, eli viikonloput menee tosiaan keikoilla, mutta, mutta sitten viikollahan meillä on aikaa juhlia sitten yhdessä. Joo, liikaakin. Niin. Joo, tästä kovia bilettäjiä. Joo. Mä luulisin, että me ollaan aika kovia. Tosiaan Niina, Suvi, sulla meni Niinan kanssa välit poikki tai DJ Babies, niin mitäs nytten? Jatkatko sä yksin siinä vai mitkä on sun suunnitelmat? Siis mä jatkan yksin, mä teen sopimuksen Live Nationin kanssa ja mulla alkaa oma kiertoa nyt elokuusta. Ja nyt mä oon tehnyt tämmöisiä hajanaisia keikkoja kesällä, mutta virallinen kierto alkaa sitten elokuusta ja näin. Ja ootte sitten vielä edelleen sukset ristissä? No sanotaan näin, että meillä ei ole sukset edes ristissä, kun me ei ole missään väleissä. Se on ihan hyvä. Hyvä sanottu. Mutta voisitko ottaa esimerkiksi sun miekkosen mukaan siihen toiseksi osapuoleksi? Mä haluan keikkailla yksin. Okei. Me, no, myself and I. Niin. Sä haluat vetää tuota roolia jopa kotona. Minä. Mutta onko teillä mitään romanttisia matkoja tulossa tässä kesän aikana tai syksyn aikana? No niin, se on, me ollaan puhuttu etelämatkasta ja sitten mahdollisesti jopa Italian matkasta tuossa sitten jopa myöhemmin. Jopa Italian matkasta, niin. Siis Italiaan mä oon lähes töihin niin. Syyskuussa, että ehkä hän lähtee mukaan. Niin. Mutta saa nähdä. En mä tiedä, siis ennen syyskuun loppuun meillä ei oikeastaan kyllä ole edes aikaa, että mulla tosiaan alkaa se uusi kiertue ja sitten mulla on myöskin uusi yhteistyökumppani, kenen kanssa me lanseerataan uusi tapahtumakiertue, niin vaikka tässä nyt silleen on aikaa, mutta ei oikein pysty ehkä sitten irrottautumaan lomalle kuitenkaan. Että. Niinpä, kaikenlaisia kuvauksia tulossa, niin, niin. Pitää nyt kovasti treenata. Suomessa ollaan. Suomessa ollaan ja sitten mahdollisesti tässä syksyllä sitten, jos niin, pääsee lähteä. Niin kierrätkö sä yksin auton laina vai tuleeko sun mies mukaan sinne? Ei, itse asiassa nyt mä oon ollut ihan itsekseen sillä, että Live Nationilta on ollut henkilön mukana, mutta niin, se on ollut omilla keikoilla. Mä oon ollut omilla keikoilla, mutta totta kai sillä, kun jos mahdollisuus tulee, niin on se kiva olla välillä samalla niin, keikalla. Joskus. Ehkä semmonenkin, jolta koittaa, että Suvi sekä soittaa. Soittaa diitsenä siinä alkuillasta ja sitten hankset tulee siinä tanssimaan mulla. Tanssimaan sitä loppuillasta ja toivon mukaan se mennään jossain vaiheessa siihen. Kyllä. Okei, no me ainakin millankaan tullaan sitten katsoa sitä keikkaa. Tulkaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.